Moi! Tänään me kuvataan video, jota te olette toivonut ihan älyttömästi. Tää on viides osa ja tää video on lifehacksit testissä 5! Tän ekan häkin avulla sä saat kiivistellä siihen hienoja kuutioita vaikka sun salaattiin tai johonkin pelkästään vispikoneen vispilän avulla. Eli tähän sä tarvitset totta kai kiivin, veitsen millä sä halkaset sen sekä tän vispilakoneen vispipään. Ja mulla on kulma tietenkin mihin mä sit laitan. Lähdetään testaa. Hei, eihän tää veitsi edes toimi. Mä en niinku tiedä, tää on tosi paljon pienempi kuin tää kiivi, et toimiiks tää, mut testataan. Ei tää vettänyt! Eihän tää herra jumala. Tää koko vispilä menee rikki kun mä... Joo. Hirveen hyvin toimii. Tästä tuli ihan järkyttävää. No kyllä tästä paloi tuli joo, mutta ei enää kauhean kauniita oo. Siinä videossa noissa sinä ettei. Tästä kiivistäkin jäi tälleen yli puolet kiivistä tänne. Että en mä nyt tiedä, että... Onko ihan järkevää? Puolet kiivistä menee hukkaan. Niin kuin varmaan huomasitte, niin tää toimii. Mutta sit taas järkevyys ja kannattuvuus tän kiivin takia, niin ei ehkä oo ihan... Eikä nää palat oo kovin hienoin. Mutta toimii. Tän lifehacksin mukaan sä pystyt siivoamaan jotain sotkuja, jos sulla on jotain kuivaa. Että sä rikot muovipullon ja teet sit semmosen suppilon ja sit laitat sen föönin toiseen päätyyn, niin sit se imasee ne kaikki pois sit pöydältä. Eli tähän lifehacksiin sä tarvit föönin, jonkun tyhjän muovipullon ja sakset. Ja sen lisäksi me tarvitaan myös muroja tän testaamiseen. Okei, ehkä leikataan tää pullo, mut mä en nyt oikein tiedä, miten tää onnistuu. Et sä työnnät sen pään eka sisään. Toisen pää, sen terävämmän pää. Tää on vaarallista. Älkää kokeilko kotona. Älä. No, ota mun kynsisakset, tee siihen reikä siihen. Tai joku mattoveitsi voisi olla hyvä. Niin. Ja sit otat ne isommat sakset. Niin. Mut ei varmaan kaikista kovimman muovipullon mitä on. Tadaa. Pitäis pöntää vähän isompi. Noniin. Ja sit sotketaan. Paljon me sotketaan enää. Eiköhän tossa ole ihan tarpeeksi. Ja sit vaan tungetaan tää tähän. Oh my god, tää toimii. Eli tää toimii. Siis en olisi, kyllä mä tekin ajattelin, että se toimii, mut tää vähän kärtsää. En ehkä kokeilisi kotona, että ihan vaan lakaskaa pois teidän pöydältä tää, mut kyllä tää toimii. Mut tää voi olla vähän riski, että nää voi mennä tonne sisälle ja sit kuumentua ja syttyy palamaan, niin tota, en lähtis kokeilla kotona. Onneksi sä et oo kotona, vaan sä oot meillä. Ja niin kuin me tosi usein on näitä vaate-ihme-juttuja meidän lifehacks-videoissa, niin tälläkin kertaa on, tämän avulla pitäisi saada housut sille ja sitten on niin kuin pidossa viikattuna hienosti. Ja tähän sä tarvitset ainoastaan housut ja varmasti taitoa, koska mä en usko, että mä saan tätä toimimaan. Mulla ei ole luottoa yhtään, koska mä en ymmärrä, mitä tuossa videossa edes tapahtuu. Mutta lähdetään katsomaan. Se jotenkin vaan vetäis ne. Mä otan sen videon. Mä katsoin tän videon äskenkin. Joo, mut mä en silti osaa. Mitä? No niin. Just joo. No niin. Okei, sä laittoi ne jotenkin tähän jalalle. Sä laittoi ne jotenkin näin. Sit se veti tästä vaan. Melkein! Hitto! Kattokaa! Ei ehkä ihan niin nätisti. Mut kyllähän tää nyt... Mä en tiedä mitä tapahtuu, mä teen sitä uusiksi. No ei se. No ei se nyt. No en mä tiedä. Niin kuin huomasitte, se onnistui kerran. Niin kuin melkein täydellisesti. Mutta sit taas. Sen jälkeen ei. Eli ei ehkä kattava. Jos tätä harjoittelisi tosi pitkään, niin ehkä sit oppis mut. Joo, en lähde tekemään. Mä teen ihan muulla tavalla. Vaikka äsken kuvattiin jo lopetus, mutta mä silti halusin testaa vielä ilman, että video kuvasi tätä. Ja se onnistui. No nyt se ei enää ole hieno, mutta se oikeasti onnistui. Mä haluan vielä testata, koska... No,
Se on joku kirous tässä nyt. Noniin, se onnistuu! Ja tää on siis, kyllä mä nyt voisin laittaa kaappiin tää. Tää on ihan tämmönen perus housupinkka. Eli kyllä tää niinku onnistuu, kun harjoittelee. Tän mukaan, jos sun semmonen pitkä kynttilä ei mahu siihen sun kynttilän jalka, että se on liian leveä, niin sä pystyt laittaa sen semmoseen kuumaan lasiin, missä on myös suolaa. Ja sit se jotenkin pehmenee ja sit sä saat niinku muoveltua sen silleen, että se mahtuu siihen kynttilän jalkaan hyvin ja on sit turvallinen, ettei se niinku hillu joka paikkaa. Tähän sä tarvitset kuumaa vettä, suolaa ja sitten kynttilän. Ja meillä ei nyt sitä kynttilän jalkaa, koska tää yllättäen sopiikin mun kynttilän jalkaan. Mut esimerkiksi Tigerin ne kynttilät, tämmöset pitkät, niin ne ei mahu siihen. Niin tää nyt on vaan tämmönen testaus, että toimiks tää ylipäätänsä, että pystyykö täällä muovailla tätä kynttilää. Eikä se tukitaan tänne kuumaan, ei kun, no okei. Okay. Kuumaan veteen ja sitten laitetaan sinne suolaa. Mä en tiedä paljon tätä pitää laittaa. No, ton verran. Ja sit pitäis yhden minuutin antaa sen olla tuolla. Ja annetaan sut yhden minuutin olla siinä. No niin, nyt on ollut täällä yhden minuutin. Ja nyt kokeillaan vaan jännittää, et muovautuuks tää. No tää kyllä ihan niin niinku se toi. Ei tää yhtään mene mihinkään. Antaa se olla vielä hetki. Laitetaan lisää suolaa. En mä tiedä, onko sitä suolaa mitään väliä. Mä en oikein ymmärrä, että mistä nyt pitää laittaa suolaa. Nyt on ollut pari lisää minuuttia ja katsotaan, että onko tälle vieläkään mitään muovelumahdollisuutta. Ei tää liiku mihinkään. Tää on yhtä kovaa kuin tää yläosakin. Ei tää toimi. Tää on paskaa. Joten parempi keino, mitä mä oon aina tehnyt, tai no tätä ennen tehnyt, niin vaan leikkaa jollain puukolla tai vetsellä tästä, tai vuolee tästä vähän pois, niin sit saa sen tungettua sinne jalkaan. Tää ei toimi. Vikana, mutta ei vähäisimpänä, sun pitäisi saada lanka neulan silmään silleen, että sä hierot sitä sun kämmeneen vaan ja sit se yhtäkkiä sujahtaa sinne sisään. Ja tähän sä tarvitset lankaa, tämmöstä ompelukoneen lankaa, tämmöstä ohutta sekä neulan. Meillä on tässä, me tehdään Hannankaa vähän molemmat erilaiset testiä, eli meillä on tämmönen isosilmäinen neula ja sit vähän pienempi silmäinen. Niin katsotaan, että toimiks kummallakaan vai toimiks molemmilla vai miten. Sano mulle se isompi, koska mä oon huono. Joo. Kiitos. Eikö se vaan laitu jotenkin tähän? Miks se iso? Niin, tolleen löysesti. Eli lanka laitetaan tähän kämmenen päälle. Ja sitten vaan hangataan. Mitä kyllä. Ai vitsi, toi sattuu mun käteen. Se alkaa niinku vähän niinku... Sä vetäis tästä neulaa? Ei. Mitä niinku mitenkään mee. Tai kun se näyttää, että se menis, mut sit se ei niinku oikeesti mee. Se alkaa vähän silleen rullautua siihen. Mm. Mut ei se niinku pujahtanut. Ja sit kun vetää tälleen, niin se näyttää vaan, että se menee. Niin. Mut se oikeesti on vähän. Ei ainakaan me onnistettu saamaan tätä tälleen neulan silmaa. En tiedä onnistuuko joku, mut me ei ainakaan, joten... Mutta on semmonen hyvä, mitä te voitte testata himassa ja kertokaa meille kommenteissa, että jos te saatte tän onnistua, ei mitään huijauksia sitten. Mm. Mut tää on meille ainakin fail. Näitä videoita on ihan törkeen kiva tehdä ja se on ihanaa, että tekin tykkäätte näistä. Joten kertokaa, jos te haluaisitte vielä kuudennen osan tätä sarjaa. Alkaa olla ehkä vähän vaikeeta etsiä uusia lifehacksei, mutta mitä vaan teidän vuoksi. Ja niin kuin tästä videosta huomasitte, niin oikeastaan yllättävän moni toimi, mut sit taas ei kaikkia ei pidä uskoa, mitä netistä löytää, koska ne ei selvästikään toimi. Joten... Ja toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja nähdään ensi videossa. Heippa! Sä voit katsoa meidän edellisen videon tästä. Ja sä voit tilata meidän kanavan tästä.